meni vähän loukkaantuneena, kun mulla lähti tossa kesällä 2 kertaa olkapää sijoilta. Ja mä kävin sitten tossa reilu kuukausi sitten leikkauksessa ja nyt on kanta sinne poissa ja sitten nyt on pitkä kuntoutus eessä, että ennen kuin pääsee pyörän selkään taas, että ensi keväänä sitten jatkuu noin. Tätä se näköjään on, kun itse ei pysty ajaa ja sitten muut pystyy. Vähän jos on nyt ihan mitä No en tiedä. Miten? Miltä nyt tuntuu?